Kokonaislukujen kertolaskut ja jakolaskut lasketaan samalla tavalla kuin luonnollisten lukujen kertolaskut ja jakolaskut. Sinun täytyy ainoastaan muistaa merkkisäännöt. Jos on kaksi samaa merkkiä, eli kaksi plussaa tai kaksi miinusta, niin vastauksen etumerkki on plus. Jos on kaksi eri merkkiä, eli plus ja miinus tai miinus ja plus, niin vastauksen etumerkki on miinus. 2 × 4 on yhtä suuri kuin 8. -3 × -4. Lasketaan ensin 3 × 4 = 12. Kummankin etumerkki on miinus, eli vastaus on silloin +12. 16 jaettuna 4 on yhtä suuri kuin 4. -10 jaettuna -5. Lasketaan ensin ilman etumerkkejä, eli 10 jaettuna 5 on 2. Molempien etumerkki on miinus, eli vastaus on silloin +2. 2 × -4. Lasketaan taas ilman etumerkkejä, eli 2 × 4 on 8. Nyt toinen on plus, toinen on miinus, eli vastaus on silloin -8. -3 × 4. Lasketaan ilman etumerkkejä, että 3 × 4 on 12. Nyt toinen on miinus, toinen on plus, joten vastaus on -12. 16 jaettuna -4. Lasketaan ensin ilman etumerkkejä. 16 jaettuna 4 on yhtä suuri kuin 4. Nyt toinen on plus, toinen on miinus, joten vastaus on -4. -10 jaettuna 5. Lasketaan taas ilman etumerkkiä, 10 jaettuna 5 on 2. Nyt toisen etumerkki on miinus, toinen on plus, eli vastaus on silloin -2.